Oikein hyvää lauantaita, Skulördag. Se on toukokuu jo yli puolen väliin ja taas tupsahti lomanen meille. Ja no, mitäs me nyt taas keksittiin, kun pakata kissaset autoon ja lähtee ajelulle. Ja meillä on nyt viikko tällaista minilomaa tässä taas ja polttoaine maksaa aivan julmetusti. Katso taas Mäntsälä P:stä paljon se maksaa tällä hetkellä. 2,30 € maksaa litra dieseliä, niin tämäkin reunaehto huomioiden me ollaan tälle reissulle suunniteltu vähän teemaa. Ja me nyt kun ollaan tätä muutama vuosi harrasteltu tätä tubettamista, niin me ollaan somen kautta törmätty tosi kymmeniä, jollei satoihin mukavia ja mielenkiintoisia ihmisiä. Ja aina välillä saadaan sitten yksityisviestiä, että olisi kiva tavata joskus livenä. No, meillä on tuota vapaata aikaa vähintäänkin rajoitetusti, niin pääsääntöisesti tällaiset livenä tapaamiset on hankalia järjestää, mutta nyt kun on loma, niin päätettiin 9 loman teemaksi tavata muutamia ihmisiä, joihin ollaan somen kautta törmätty. Osa ollaan kyllä tavattu jo ihan oikeassakin elämässä ja tutustuttu, mutta käydään nyt morjestelemassa. Ja tarkoitus olisi pyöriä Kaakkois-Suomessa. Ja ehkä jonkun sortin toinen teema voisi olla toi Saimaajärvi. Mutta ennen kuin lähdetään konuumaan Saimaan rantoja, niin aloitetaan tämä lomanen tuolta Loviisa Campingista, meidän vanhasta suosikkipaikasta, ja tavataan siellä Pauliina ja Tommi. He on mennyt jo eilen sinne ja varas meillekin paikan jo valmiiksi. Loviisa Campinghän on semmonen, että etenkin sesonkin aikaa sinne kannattaa varaus tehdä. Niillä on hyvät nettisivut, mistä näet vapaat paikat ja voit itsellesi mieluisan paikan valita jo netin kautta, jos haluat. Mutta tosi usein siellä myydään ei-oota, jos meet portille kesäaikaa. Että jos sinne menee, niin tee varaus hyvissä ajoin, niin ei tule paha mieli sitten. Ja keli on nyt vähintäänkin toisenlainen kuin meidän edellisellä lomasella, että milloin oli 2-3 astetta lämmintä ja vihmo rantaa ja vettä ja lunta oli joka puolella. Nyt varmaan saa tähän kuvaakin laitettua, niin koivut on lehdessä ja leskelehdet on jo oikeastaan kukkinut ja rupee tää maisema näyttää ja kattos pojat peräytti siinä. Maisema näyttää oikein kesäiseltä. Ja tunnelma on nyt suorastaan katossa verrattuna edelliseen kertaan. Niin, täällähän me nyt ollaan taas Loviisa Campingissä. Pikkusen on vielä tuulista ja näyttää keli kyllä kauniilta ja lämpöiseltä, mutta ei täällä oikein ilman fleece-takkia vielä pärjää. Ja mehän ollaan täällä sovittu treffit sitten jo ennalta tuntemiemme Pauliina ja Tommin kanssa ja me ollaan tehty tänne tämmönen oma leirikin ja päästään tässä koko lattiamattoa pitkin siirtymään näppärästi vankkurilta toiselle. Ja meidän öpöttikin on näköjään löytänyt uuden suosikkipaikkansa. Täällä päässyt Pauliinan kyssyyn tuohon ottamaan vähän D-vitamiinia itseensä.
Tommi, Pauliina, nyt olisi sitten teidän vuoro esitellä itsenne, vaikka mä tästä teidän nimet sanoinkin jo, mutta kertokaa nyt vähän jotain muutakin kuin vaan etunimi. Ja aloitetaanko Pauliinasta, kun hän on kovempi puhumaan, niin jätetään aloitetaan sitten, jos akusto on jotain jäljellä, niin jätetään sulle sitten jäämät. Hei, moi. Kiitos kutsusta. Kerro lisää itsestäsi, Pauliina. Pauliina, mitäs mä kertoisin itsestäni? Pauliina, palmukainulainen. Me ollaan tultu tuolta Kouvolasta tänne Loviisaan nytten. Ja oikeasti en ole Kouvolasta kotoisin, vaikka 20 vuotta siellä asunut. Että kun minä aukasin suuni, niin minä kärään hän eti, että en ole alkuperäinen kouvolalainen. En ole. Olen tuolta Kainuusta kotoisin. Kaskunen olisi arvannut. Joo, Paltamosta. Ehkä meillä on semmoista... Nyt kun rupeaa miettimään semmoista karavaanariverta tai tämmöistä kiertolaisverta, kun me ollaan sitten niin kuin asuttu ympäri Suomea. Missä me ollaan asuttu? Pietarsaaressa ja Valkeakoskella ja Iisalmessa. Ja niin Kouvolassakin välillä haiskaa. Haisee. Niin. Okay. Tai, mutta ei oikeastaan tosi paljon. Mutta Valkeakoskella niin. Haisee ihan hirveän, eikö vaan? Haisee. Joo, mutta muuten haisee. Tosi nätti. Joo, on. Kyllä. Joo. Mitäs meikäläisistä? Tuoreita karavaanareita niin. Tai matkailuautoilijoita, kiertolaisia. Niin, ihanaa. Niin. Ja mehän tavattiin siis Heinolassa Heinäsaaressa kuukausi sitten pääsiäisen tienoilla. Ja nämä on ne ihanat naapurit, jotka vei meiltä sähköt. Me vähän aiheutettiin hämminkiä siellä. Joo. Et ilman sellaista juttua, niin siis eihän mua olisi tullut koputtelemaan teidän ovea silloin yöllä myöhään. Niin, se oli kyllä hyvä. Mitä? Ei. niin. Se on niin käsittämätön juttu, niin. Että jos mä en olisi tullut koputtaa, niin. Me oltaisiin vaan lähdetty siitä kyllä. Aamulla. Joo. Niin, että aina kannattaa ottaa riski. Aina kannattaa koputtaa ovea. Niin. Siis se on tämä pointti. No niin. Mut Tommi, puhelias. Joo, rouva tyhjensi aika hyvin pajatso jo tuossa. Mutta joo, aloittelevia karavaanareita ollaan ja paljon opittu teidän videoista. Et täytyy se antaa kiitokseksi teille, että niinku, ei tarvitse aina niinku kaikkien kantapään kautta opetella. Niin, vaan siitä... meidän kantapäiden kautta. Niin, se on joku on jo opetellut sen. Niin. Olisiko se sitä insinööriyttä sitten, että ymmärtää se, että voi oppia jostakin katsomallakin. Katsoo ensin ennen kuin itse tekee. Niin, kyllä. En mä oikein osaa muuta tähän sanoa. Joo. Käännä tuolle rouvalle, se on kovempi puhumaan. Haluatko rouva vielä sanoa jotain? No comments. No comments. No mut täällähän me ollaan Loviisa campingilla ja ei ole kauheasti väkeä. Aika viileet on, vaikka aurinko paistaa, mutta mereltä tuulee kovasti ja vaahtopäitä on. Seuraavaksi me aletaan grillaa kamadolla ja pöhöttäjällä, mikä on siis... Mikä? Air fryer. Ja tehdään noita vinksejä. Joo. Että... Tämmöistä tiedossa nyt tällä hetkellä ja sitten pojat menee saunaan. Chicago, nyt on tää vaan hieno homma! Sä unohdit sen kolmannen teeman. Mikäs se on? Mä sitten tiedän. Mun synttärit. Ai niin. No joo. Mun synttärit. No joo, Jaanalla on synttärit. Se täyttää 28. Yksi. 21, anteeksi. Unohtu. Joo, kultaa mihramia voi lähetellä sitten joskus keskellä kesää Jaanalle myöhästyneenä, kun tää joskus tulee ulos tää video. Loppuun se. Tästä voi vielä tulla ihan hyvä reissu.